Vai kyllä? Joo. Okei. Love you. Love you. Herra on niin hyvä. Joo. Pyhä henki on niin hyvä ja siunattu. On. Annamme kaiken kunnian Herralle. Joo. Amen. Palvomme sinua, Jeesus, rakas. Joo. Jesus never. Sillä Jeesus, hän ei koskaan jätä meitä. Amen. Kiitos ja ylistys. Vain hän on uskollinen. Vain hän on uskollinen. So much higher and so much more faithful that we can even understand. Hän on niin paljon uskollisempi, niin paljon uskollisempi kuin me koskaan voimme käsittää tai ymmärtää. Halleluja. Me kiitämme sinua, Pyhä Henki. Kiitos, Pyhä Henki. Pyhä Henki, me tiedämme, hän on persoona. Hän on yksi Jumalan persoona. Hän on persoona. And when we treat Holy Spirit. Ja kun me kohtelemme Pyhää Henkeä, we approach Holy Spirit. Me lähestymme Jumalan Henkeä, Pyhää Henkeä. Person. Henkilökohtaisesti persoonana. Real person. Todellisena persoonana. Real. Todellisena Pyhän Hengen persoonana. Kyllä, real father. One person. Hän on siis yksi osa Jumalan kolminaisuutta. Joo. Halleluja. Aamen. Kiitos, Isä. Thank you for this power of God. Kiitos tästä Pyhän Hengen voimasta. And you know this is the biggest blessing for us. When he is coming, his power. Tämä on suurin siunaus täällä maan päällä. Pyhän Hengen läheisyys, kun hän tulee voimallaan. His power. Hän on Pyhän Hengen voima. He's stronger than death. Hän on vahvempi ja voimakkaampi kuin kuolema. Stronger than our flesh. Vahvempi kuin meidän lihamme. Holy Spirit's power. Pyhän Hengen voima. Can go through all our body very easily. Se voi vallata koko meidän kehomme hyvin helposti. And that's why Holy Spirit power is actually so much stronger than flesh. Joo. Ja Pyhän Hengen voima, sehän on paljon voimakkaampi kuin meidän lihamme. Joo. And that's why Holy Spirit can really heal every disease. Rakkaat, juuri siksi Pyhä Henki voi niin helposti parantaa kaikki sairaudet. Only when we really let and let Holy Spirit, let more Holy Spirit, more. Ja meidän tulee vaan antaa lisää tilaa Jumalan Hengelle, Pyhälle Hengelle. Avata sydämemme Jumalalle enemmän. Enemmän Jumalan Henkeä. Enemmän Jumalaa. Pyhä Henki voi täyttää kaiken. And that's why. Ja juuri siksi hän on pyhä. Hän on siis Pyhä Henki. Ylistys, kunnia, kirkkaus Herralle. Ylistys kaikkivaltialle. Kaikkivaltialle. God says that my ways are so much higher than your way. Sillä Jumalan Henki hän sanoo, että minun tieni ovat niin paljon korkeammat. Amen. And you know, my dear Kirsi, you are ready for that, the book of Judah. Eli tämä Juudan kirja. Juudan kirja.
otamme sen. Oh, lovely music, let's take. Otetaan tämä Juunan kirje. You know, praise the Lord. Yeah, we, you can do it with a laugh. Otamme sen rakkaudella, Juunaksen kirje. And really, my father, my dear, lovely father, Jesus Christ, and his day. I really need your help to really declare your word with a love, with love. Kyllä, hyvä henki, siunattu Jumalan henki, me kiitämme siitä, että sinä annat nyt rakkaalle Frejalle. Hän pyysi voimaa rakkaudella julistaa tämän sanansa. Joo. Let's just take like sentence by sentence. Yes. Otamme aivan sieltä lause virke virkeltä. This letter is from a Jew, a slave of Jesus Christ, and brother of James. I am writing to all who have been called by God the Father, who loves you and keeps you safe. Juudas, Jeesuksen Kristuksen palvelija, englantilainen kääntää jopa orja, ja Jaakobin veli kutsutuille, jotka ovat isässä Jumalassa rakastetut, ja Jeesukselle Kristukselle varjelut. Eli Jeesus suojaa meitä, hän varjelee meitä. May God give you more and more mercy, peace. And we say to all our brothers and sisters who are not here, but who love that church, who everyone, who, so I love here in the United States, we love Arvon Virta, we love Arvon Virta. They are our family, and we also, when we are here, and when we wish, and we pray that prayer, Holy Spirit is delivering those prayers, the very heart of our family. Yeah. Maybe someone is sick. Maybe someone was weak today. And it doesn't matter. Holy Spirit is a strong God. Lisääntyköön teille laupeus ja rauha ja rakkaus. Ja tämä koskee nyt kaikkia armovirtalaisia, tai jotka rakastavat armovirtaa, ovat he paikalla tai ei. Jotkut voivat olla estyneitä sairauden tai joku muu heikkous, tai eivät ole tulleet, mutta pyhä henki vie tämän siunauksen täältä sinne. Amen. Dear friends, I had been eagerly planning to write to you about the salvation we all share. But now I find that I must write about something else, urging you to defend the faith that God has entrusted once for all time to his holy people. Rakkaani, kun minulla on ollut harras halu kirjoittaa teille yhteisestä pelastuksestamme, tuli minulle pakko kirjoittaa, kehoittaa teitä kilvoittelemaan sen uskon puolesta, joka kerta kaikkiaan on pyhille annettu. I say this because some ungodly people have worn their way into your churches. Think that God's marvelous grace allows us to live immoral lives. The condemnation of such people was recorded long ago. For they have denied our only Master and the Lord, Jesus Christ. Ja neljä, sillä teidän keskuuteenne on pujahtanut eräitä ihmisiä, joiden jo aikoja sitten on kirjoitettu tulevan tähän tuomioon. Jumalattomia, jotka kääntävät meidän Jumalamme armon irstaudeksi ja kieltävät meidän ainoan valtiamme ja Herramme Jeesuksen Kristuksen. So I want to remind you, though you already know these things, that Jesus first rescued the nation of Israel from Egypt, but later he destroyed those who didn't remain faithful. And I remind you of the angels who didn't stay within the limits of authority God gave them, but left the place where they belonged. God has kept them securely chained in prisons of the darkness, waiting for the great day of judgment. And don't forget Sodom and Gomorrah and the neighboring towns
which were filled with immorality and every kind of sexual perversion. Those cities were destroyed by the fire and serve as a warning of the eternal fire of God's judgment. Jakeesta 5. Vaskoja kerran olette saaneet tietää kaiken, tahdon kuitenkin muistuttaa teitä siitä, että Herra, joka oli pelastanut kansan Egyptistä, toisella kertaa hukutti ne, jotka eivät uskoneet. Ja että hän ne enkelit, jotka eivät säilyttäneet valta-asemansa, vaan jättivät oman asumuksensa, pani pimeyteen iankaikkisissa kahleissa säilytettäväksi suuren päivän tuomion, samoin kuin Sodoma ja Gomorra ja niiden ympärillä olevat kaupungit, jotka samalla tavalla kuin nekin harjoittivat aureutta ja eksyivät luonnottomiin lihanhimoihin, ovat varoittavana esimerkkinä kärsiessään iankaikkisen tulen rangaistusta. Haluan vielä sanoa, että rakastan teitä ennen kuin jatkan tätä vahvaa kirjasta. Rakastan sinua, siskoni, rakastan sinua. Samoin. In the same way, these people who claim authority from their dreams live immoral lives, defy authority and scoff at supernatural beings. But even Michael, one of the mightiest of the angels, didn't dare accuse the devil of blasphemy. Simply saying, the Lord rebuke you. And I also searched the way, like how to do, like even when we sometimes listen to our brothers and sisters, you make a mistake. I have made so many mistakes. But sometimes even like this joke, some jokes, I feel that this is not like according to this field, on a safe field. What you say there? What to say, how to say, with love, and praise Jesus. He gave me like recent time, he can say, praise the Lord, to say with love, like even that it is written. We are not going to live only by word, but every word is coming from the mouth of the Lord. And I am learning how to do it with love. Amen. Eli jakeet 8 ja 9. Yhtäkkiä nämä, yhtä kaikki nämä uneksijat samoin saastuttavat lihan, he halveksivat Herrautta, herjaavat kirkkauden henkivaltoja. Ja 9. Mutta ei yliankeli Miikkailkaan, kun hän riiteli ja väitteli perkeleen kanssa Mooseksen ruumiista, rohjannut lausua herjaavaa tuomiota, vaan sanoi, rangaiskoon sinua Herra. Ja Freja tässä mainitsi siitä, että hän on Jumalalta pyytänyt rakkautta ja armollisuutta, koska jotkut vitsitkin, mitä uskovat ehkä sanovat, voivat olla vähän semmoisia alatyylisiä. Siis semmoisia alatyylisiä, me tiedetään mitä me tarkoitetaan, semmoisia irstaita tai härskejä. Niin hän on saanut Herralta kehotuksen sanoa siihen hetkeen, näin sanoo Herra, ja sanoa siis näin sanoo kirjoituksen. And also it says that, sister, that these people scoff at things they do not understand. I have done it. And I'm also learning every day. And that's why we know that we live only from the grace of our dear Jesus Christ. Ja vielä se, että itsekin olen toiminut näin. Mutta mehän elämme kaikki Jumalan armosta, jokainen meistä, ettei kukaan meistä ole niinku kielen alueella synnitön. Niin, että anna Jeesus anteeksi minullekin kaikki, mitä olen suustani päästänyt. Aamen. Aamen. Halleluja, what joy! Eikä ilo, kuitenkin Herrassa meillä on ilo. Halleluja. Like unthinking animals, they do whatever their instincts tell them. And so they bring about their own destruction, what sorrow awaits them. For the follow in the footsteps of Cain, who killed his brother, like Balaam, they deceive people for money, and like Korah, they perish in their rebellion. Nämä sitä vastoin herjaavat sitä, mitä eivät tunne, mutta
mutta minkä he järjettömän eläinten tavoin luonnostaan ymmärtävät, sillä he turmelevat itsensä. Voi heitä, sillä he kulkevat kaihin teitä ja he täytyvät palkan tähden Bileamin eksytykseen ja hukkuvat niskoitteluunsa niin kuin koora. When these people eat with you in your fellowship meals, commemorating the Lord's love, they are like dangerous leaves that can shipwreck you. They are like shameless shepherds who care only for themselves. They are like clouds blowing over the land without giving any rain. They are like trees in autumn that are doubly dead, for they bear no fruit and have been pulled up by the roots. They are like wild waves of the sea, churning up the foam of the shameful deeds. They are like wandering stars, doomed forever to the blackest darkness. Jakeesta 12. He likapilkkuina teidän rakkausateriaillanne julkeasti kemuilevat, itseään kestitsevät, he ovat vedettömiä, tulten ajavia pilviä, paljaita, syksyisiä puita, hedelmättömiä, kahdesti kuolleita, juurineen maasta reväistyjä, rajuja meren aaltoja, jotka vaahtovat omia häpeitään, harhailevia tähtiä, joille pimeyden synkeys on ikuisiksi ajoiksi varattu. And I pray to you here, and I thank you that today here we have so much love, so much Jesus in every our family member here today, yeah, that we can share this message, mm-hmm. We can share it all. And thank you for this, all this trust that we can prove is me today. Mm-hmm. Me kiitämme Isä siitä, että täällä on niin valtava Isän rakkaus, että voimme rohkeasti jakaa tämänkin kaltaisen sanan Pyhän Hengen läsnäolossa. Ja me kiitämme sinua, Isän rakas tästä. Amen. Thank you, Jesus, that you are so faithful. That you are so faithful. That is nothing. What you haven't won, there is nothing what is accepted. Stronger than a Jesus Christ, yeah. And Jesus Lord, there is nothing. And we can declare that we can put all our faith today to our lovely Father God, Jesus, our Master Savior. Jesus did it all. Jesus did it all. As I get the Lord, we tell it everywhere, every time here. Jesus did it really all. And that is so present today. So, His blood is covering everything, everything, every heart. And all those brothers and sisters who couldn't come today, Jesus' blood is covering also all our problems. Dear Jesus. Kiitos Isä rakas, me kiitämme Jeesuksen veren voimasta. Kiitos Herra, Jeesuksen veren voima. Jeesuksen veri peittää kaiken. Me kiitämme siitä, se puhdistaa kaikesta synnistä, kaikesta vääryydestä. Kiitos Herra siitä, sinun veresi voimasta, kaikkien valtojen ja voimien yli. Kiitos Herra, sinun veresi todistusvoimasta. Kiitos Herra siitä, että me voitamme Paritsan veren kautta. Kiitos Herra, tämä veri, jota Akekin täällä julisti, niin me kiitämme siitä, että Jeesus on todella täyttänyt kaiken. Kiitos. Halleluja. I'm just a person that I'm kissing and for this secure ground that they have been greeting Jesus, obeying and really being submissive to Jesus. It's only possible to create something like that, that I do here today, what God has been talking to me over 40 years. I make a small start and postpone. I just start very easy. God just bless you. Haluan siunata teitä kaikkia ja siunaan myös pastoriparia Akea ja Kirsiä. Jesus, Pyhän Hengen läsnäolossa.
siunaa sinua. Ja me kiitämme siitä, että sinun kirkkautesi, sinun läsnäolosi on täällä. Me kiitämme, hyvä henki tästä. Kiitos, Jumalan henki. Haluan siunata myös teitä kaikkia täällä läsnä olevia. Jeesuksen väkevässä. To Almighty God, our Father. Annamme kaiken kunnian, kirkkauden, kiitoksen kaikkivaltialle Isällemme vallan ja voiman. To Jesus Christ, Jeesukselle Kristukselle, Herrallemme, meidän Herrallemme. Amen. Spirit. Jumalan hengelle, Jeesuksen hengelle. Me kiitämme siitä. Kiitos, Pyhä Henki. Shlavara Torevini, Otsi, Kueri, Jesu. Halleluja. Amen.